Tässä on maailman ensimmäinen integroidulla pölynpoistolla varustettu poravasara. Ja tällä integroinnilla tästä poravasarasta on saatu erittäin pieni kokoinen ja myös kevyt. Tämä pölynkeräjä on tosiaankin tämmöinen haitarimalli, joka liikkuu sitten porassyvyyden mukaan. Lisäksi tässä on optimoitu ylösparamista varten apukahva, joka löytyy täältä koneen takaa. Ja koko koneen paino on optimoitu ylöspäin poraamista ajatellen akun kanssa keveimmillään vain 3 kiloa. Tämä hepasuodatin on varustettu automaattisella ravistuksella. Testiympäristöksi viritettiin tuohon meidän rappusiin luonnonkiven palanen, niin kokeillaan miten se pölynpoisto siinä toimii. Siellä ne pölyt on, eikä lattialla.